Niin, huomenta vaan. Täällä ollaan aamutallissa 6:30 ja annetaan tässä Pennille tämmönen lääke. Tämä on Cushingin taudin lääke ja ihan pieni murunen 1/4 lääkettä joka toinen aamu. Pennillä on alkava Cushingin tauti ja tämä sitten rajoittaa sitä etenemistä ja auttaa oireisiin. Pennillä on oireena ollut suorituskyvyn lasku, on ollut aika merkittävä ja myöskin semmoisia mielialavaihteluita. Mutta nyt ne on hallussa ja heppaa oikein iskussa. Ja ensin saa Penni lääkkeen tässä ja sitten me laitetaan loimi päälle. Sitten päästään ulos. Näytetään tuossa Pennin kyttileen. Tulla menee se lääkitys. Pennin pää sylliin ja tuosta tuonne huuleen napsautetaan sitten pilleen. Ennen loimitusta pitää pikkusen harjata näköjään, kun on noita muhia tuolla selässä, niin ei jää sitten sinne alle hiertämään ne. Sen verran voi jättää ovia tuossa auki. Penni käännyt tänne. Mä vähän tuppaan Penniä tuolta peräpäästä ja mitä? Penni odottaa tässä. Hyvä. Mä silitän Penniä ottaalta, se on ystävyyden merkki. Se on hyvä merkki, jos hevonen antaa silittää päästä. Näin. Tykkää. Tykkääkö harjataan tuolla? Pikkusen enimpiä pois. Karvanlähtöaika on. Täytyy vähän laittaa kiinni ovia varavuoksi. Noin. Oottelee siinä hienosti. Hyvä. Kuuntelee lillunlaulua. Melkoisesti lähtee karvaan. Kesä on tulossa. Älä lähde mihinkään. Taaksepäin. Äkkiä tästä enimmät otetaan. Tämä meni. Enimmät muhat ja karvat pois alta. Tähän täytyy siirtyä. Ensin kutistuttaa niin. Vähän tuonne päin. On semmonen epävakainen keli, että näytti, että tälle päivään aika paljon saattaisi vettä, niin se on viisain pistää tuo loimikone, ei tykkää olla välttämättä sillä katoksessa aina. Niin. Ei pääse sitten läpi kastuu. Vähän huono homma sitten ja sitten lihakset jäähtyy, kun hevonen kastuu läpi. Äläpä lähde mihinkään. On hyvä lukea tätä hevosta, että milloin se aikoo yrittää omatoimisesti tuonne ulos. Se on fiksu ja se on opetettu tähän, että se pysyy aika hyvin tuossa irti. Se tietää, että kohta päästään syömään. Ja vähän Penniä tuonne päin. Hyvä, kun tässä loimessa olisi kaulakappale, mutta mulla oli nyt kaulakappale
takia, että se tuo sään suojaa ja tuosta tuon vavailusta. Mahavyöt ristiin. Sitten se on tukevasti siellä. Sitten vielä jalkalenkki. Mä nyt, että Penni ei sieltä häily. Pannaan ovi kiinni siksi. Jalkalenkki täältä takaa. Hieno Penni. Hyvä. Penni saa palkinnoksi rapsutuksia. Oli reipas. Hyvä. Sitten Penni pääsee ulos. Ottaa siellä. Saatana kameran pois päältä. Pieni hetki. Kohta taas jatketaan.